liikkeelle, nyt päästään liikkeelle. Rada 3, Fasuva jälleen lähtee hyvin, nyt lähtee Katrin. Fasuva Katrin, Fasuva johtaa vielä, nyt voi Katrin menee ohi. Lähdetään 77. Sama kuin Maamainen, siellä paikalla. Tulee voimakkaasti. Taito Keija ottaa tätä juoksua tällä hetkellä. Ulkorada kun tulee myöskin erittäin hyvin. Carter. Nouseeko Carter? Kyllä nousee tämä juoksun yllätysvoittaja. Mikä tämä aikalittelu? Ei, hetkinen. Ensimmäiselle vastaan. Polteen Iisa ihan parhaalla. Kohta tullaan. Ja vaikka vielä tulee sitten se tulee lopulta sitten voittoon. 9.78. Miinus 0,2. Voimassa johdossa mies tulee etusuoraan hirvistään. Runnoen väkisin. Yleisö nousee täällä jo seisomaan. Se aavistaa, että kova aika on tulossa. Ja sellainen tulee 19.67. Rysävoit tulee himmeltä vauhtia. Täysin ylivoimaisen juuri. Vaariensa Satasella.